Suomen luterilainen kirkko yrittää ratkaista sisäistä erimielisyyttä siitä, miten myös samaa sukupuolta olevia pareja voitaisiin vihkiä avioliittoon. Ratkaisuksi tarjotaan nyt kahden rinnakkaisen avioliittokäsityksen hyväksymistä. Espoon piispa Kaisa-Mari Hintikka, sinä ja muut piispat teitte tämän esityksen siitä, että jatkossa kirkossa hyväksyttäisiin kaksi erillistä avioliittokäsitystä. Toinen olisi se, että avioliitto on miehen ja naisen välinen, ja toinen se, että avioliitto on kahden henkilön välinen. Miksi päädyitte tällaiseen ehdotukseen? Vastaus oli tämä, koska halusimme löytää sellaisen tavan, jolla voimme taata sen, että kaikki tämän kirkon jäsenet voivat, ja ne kaikki, jotka haluavat kirkollista vihkimystä tai siunausta avioliitolle, voivat sen todellakin myöskin saada sukupuolen tai aviopuolisoiden sukupuolen katsomatta. Moikka! Suomen evankelis-luterilaisen kirkon piispainkokous esittää siis, että jatkossa kirkossa olisi kaksi rinnakkaista avioliittokäsitystä. Näistä ensimmäisessä avioliitto ymmärretään miehen ja naisen välisenä ja toisessa avioliitto ymmärretään kahden henkilön välisenä. Käytännössähän tämä tarkoittaisi luopumista perinteisestä avioliittokäsityksestä ja Raamatun opetuksesta, johon kristityt ovat kautta aikojen sitoutuneet. Tässä piispojen esityksessä on myös tämmöinen erikoinen piirre, että nämä kaksi käsitystä, nämä kaksi asiaa eivät voi olla yhtä aikaa voimassa. Jos avioliitto on yhden miehen ja yhden naisen välinen liitto, niin kuin Raamattu opettaa, niin se sulkee pois muut mahdolliset vaihtoehdot. Jos taas avioliitto katsotaan kahden henkilön väliseksi liitoksi, niin silloinhan nämä henkilöt voivat olla myös mies ja nainen. Eli miehen ja naisen välinen liitto sisältyy kahden henkilön väliseen liittoon. Piispojen esityksessä ei siis todellisuudessa ole kahta rinnakkaista avioliittokäsitystä. Tämä on vain sanapeliä. Tähän tarkoittaa siis käytännössä todella sitä, että piispainkokous haluaa purkaa perinteisen kristillisen avioliittokäsityksen evankelis-luterilaisen kirkon opin perustana. Tämä käy hyvin ilmi arkkipiispa Tapio Luoman haastattelussa Uusi tie -lehdessä 22.3.2024. Häneltä kysyttiin, jos malli, siis tämä malli, että on kaksi avioliittokäsitystä, hyväksytään, saako pappi jatkossa opettaa, että toinen avioliittokanta on väärä ja Jumalan tahdon vastainen? Tähän Luoma vastaa, lainaus. Näin suoraa omaa kantaa ei sitten kannata lähteä sanomaan. Lainaus päättyy. Toisin sanoen, piispainkokous todella haluaa purkaa perinteisen avioliittokäsityksen evankelis-luterilaisesta kirkosta. Koska piispat väittävät edelleen edustavansa kristinuskoa, on tällä merkitystä yli kirkkokuntarajojen. Ja on oikeastaan niin kuin hämmästyttävää, kuinka Raamattua opiskelleet henkilöt voivat päätyä teologisesti tällaiseen lopputulokseen. Raamatun opetushan on asiasta päivän selvä. Ensinnäkin Raamattu opettaa, että homoseksuaalisuus on syntiä. Koska homoseksuaalisuus on syntiä, samaa sukupuolta olevat henkilöt eivät voi solmia avioliittoa. Kaikki asiat, mitä Raamattu opettaa synnistä, ei aina miellytä meitä ihmisiä, mutta on aina hyvä muistaa, että Raamattu on meitä rakastavan viisaan Jumalan opetusta meille. Ja taas tämä synti kaikissa muodoissaan on sielua tuhoava elementti. Se, että piispat eivät sano syntiä synniksi, on todella karhun palvelus ihmisille. Raamatun selkeä opetus on, että Jumalan suunnitelma avioliitolle on, että se on yhden miehen ja yhden naisen välinen liitto. Mutta sitten on mielenkiintoinen kysymys, että miksi piispat tekivät tällaisen päätöksen? He ovat älykkäitä ihmisiä. He tuntevat Raamatun opetuksen. Miksi he siis tekivät tällaisen päätöksen? Tarkastelen tässä opetuksessa tätä miksi-kysymystä kolmesta eri näkökulmasta. Ensimmäinen näkökulma on tämmöinen yleinen syntiin lankeemuksen näkökulma. Toinen näkökulma on pappeuteen liittyvä näkökulma ja kolmas näkökulma on ehkä aika yllättäväkin. Se on seulontaan liittyvä näkökulma. Eli tutkitaan nyt yhdessä tätä tosi tärkeää asiaa Raamatun avulla. Nyt meidän on siis tarkoitus tarkastella tätä evankelis-luterilaisen kirkon piispojen päätöstä ikään kuin taivaallisista käsin, toisin sanoen Raamatun avulla, mitä Raamattu opettaa asioista, jotka johtavat tällaiseen Jumalan sanan vastaiseen toimintaan. Ja tässä on nyt suunnitelma se, että katsotaan muutamia Raamatun kohtia ja sen jälkeen pohditaan,
mitä nämä kertovat käsillä olevasta tilanteesta. Ja tämä ensimmäinen kohta, eli tässä oli kolme näkökulmaa. Tähän on tämä yleinen syntiinlankeemuksen näkökulma, sitten toinen pappeuteen liittyvä näkökulma ja kolmes seulontaan liittyvä näkökulma. Niin lähdetään liikkeelle tästä yleisestä syntiinlankeemuksen näkökulmasta. Ja aloitetaan hyvin tutusta kohdasta. Raamattuhan kertoo ihan ensimmäisellä lehdellä, kuinka alkuvaiheessa ihminen eli paratiisissa. Ja paratiisissa oli elämän puu ja hyvän ja pahan tiedon puu. Ja ainoa asia, mitä ihminen ei saanut tehdä, oli syödä hyvän ja pahan tiedon puun hedelmää. Paikalle ilmestyy käärme, joka sanoo naiselle, tämä on ensimmäisessä Mooseksen kirjassa 3. luvussa, onko Jumala todella sanonut? Onko Jumala todella sanonut? Tämä oli käärmeen kysymys naiselle. Ja tämä kysymys käynnisti ihmiskunnan kapinan Jumalaa vastaan. Jumala oli sanonut, että ihminen ei saa syödä hyvän ja pahan tiedon puun hedelmästä. Hän on sanonut, että älkää syökö siitä, älkääkä koskeko siihen, ette te kuolisi. Ja käärme sanoo tämän, onko Jumala todella sanonut, ja sitten hän sanoo, ette te suinkaan kuole. Hyvän ja pahan tiedon puusta syöminen tarkoittaa sitä, että tämän jälkeen ihminen pyrkii itse määrittelemään, mikä on hyvää ja pahaa eri tavalla kuin Jumala. Ja kun ihminen määrittelee sen eri tavalla, niin sen seuraukset ovat tuhoisia. Kuunnellaan seuraavaksi, mitä Espoon piispa Kaisa-Maria Hintikka sanoo. Mutta se, että puhutaan tästä, niin kuin mitä Raamattu opettaa avioliitosta, niin kyllähän sieltä poimitaan aika tavalla niin kuin valikoituja paloja, että ei ole olemassa yhtä niin kuin yhtenäistä Raamatun avioliittokäsitystä. Tekstit ovat syntyneet sellaisessa kontekstissa, jossa meidän ymmärrys ihmisen moninaisuudesta ja ihmisen niin kuin seksuaalisuuden moninaisuudesta on ollut aika niin kuin rajallinen. Ja kyllä niin kuin kaikilla niillä osapuolilla tässä keskustelussa, niin kyllä se perustuu Raamattuun ja kristilliseen uskoon. Mä niin kuin toivon, että sitä toisten Raamattuun nojaa mutta, ja Raamattu luentaa ei mitä töitä. Kuulimme piispan suusta, mitä on tapahtunut. Hän on siis kuullut jossain vaiheessa kysymyksen, että onko Jumala todella sanonut, että avioliitto voi olla vain miehen ja naisen välinen liitto. Ja sen sijaan, että hän olisi pitäytynyt Jumalan selvässä opetuksessa, hän onkin langennut käärmeen juoneen. Ja tämä johtuu pohjimmilta, jos ajatellaan ihan sitä perustavaa syytä, mistä tämä johtuu, niin tämä johtuu siitä, että emme luota Jumalaan. Luotamme enemmän ihmisiin kuin Jumalaan. Ja tämä on tietenkin yleinen, tämä ei koske pelkästään piispoja, vaan tämä on niin kuin yleinen inhimillinen ongelma. Ja tämähän on meistä kenen tahansa vaara langeta. Piispa Hintikka puhuu tässä myös Raamatun tulkinnasta ja selittää kantaansa sillä, että Raamattua voidaan tulkita eri tavalla kuin mikä on perinteinen käsitys. Tämä Raamatun tulkintakysymys otetaan tällaisessa yhteydessä aina esille, kun halutaan asettua Jumalan sanaa vastaan, tai toisin sanoen ei haluta asettua Jumalan sanan auktoriteetin alle. Tämä on siis tekosyy, jota käytetään oikeuttamaan synti. Edelleen Hintikka sanoi, että nykyään on enemmän ymmärrystä. Tekstit ovat syntyneet sellaisessa kontekstissa, jossa meidän ymmärrys ihmisen moninaisuudesta ja ihmisen niin kuin seksuaalisuuden moninaisuudesta on ollut aika niin kuin rajallinen. Tämä, että kristinusko on aikaisemmin ollut jonkinlaista ja nyt modernina aikana sen pitää muuttua, niin tämä on harhaoppi, joka on nimeltään progressiivinen kristinusko. Alisa Silders, joka on perehtynyt paljon tähän progressiiviseen kristinuskoon, ollut itsekin sen parissa jossain vaiheessa, niin kirjoittaa blogissaan tällä tavalla tästä harhaopista. Lainaus. Kirkossa on kasvava liike, joka pyrkii tulkitsemaan Raamattua uudelleen, arvioimaan uudelleen historiallisia oppeja ja määrittelemään uudelleen uskon perusperiaatteet. Koko ajan tämä liike identifioi itsensä kristityksi, väittää seuraavansa Jeesusta ja ylpeilee korkealla näkemyksellä Raamatusta, mutta johtaa monia aavistamattomia kristittyjä harhaan. Meidän ei kuitenkaan pitäisi olla yllättyneitä tästä, ja Uuden testamentin kirjoittamisesta lähtien harhaoppeja ja vääriä oppeja alkoi esiintyä seurakunnassa. Jeesus kertoi etukäteen tämän tapahtuvan, varokaa vääriä profeettoja, he tulevat luoksesi lampaiden vaatteissa, mutta sisältä he ovat julmia susia. Näin Jeesus varoitti meitä. Lainaus päättyy.
meidän tulee siis varoa harhaoppeja. Ja yksi varma merkki harhaopista on se, että tulee joku tämmöinen uusi oppi, sanotaan, että tämä on niin kuin modernin ajan oppia, jota kuitenkaan mitkään aikaisemmat kristityt sukupolvet eivät ole hyväksyneet tällaista oppia. Ja tosiaan, niin kuin sanottu, kaikki tämä johtuu pohjimmiltaan siitä, ettei luoteta Jumalaan. Tämä on syntiin lankeemuksen ydinajatus, että Jumala on epäluotettava jollain tavalla. Ja tällöin ihminen pyrkii asettumaan Jumalan sanan yläpuolelle, mutta aina kun ihminen poikkeaa Jumalan tahdosta, niin ihminen asettuu samalla todellisuutta vastaan. Ja se ei tuo mitään hyvää tullessaan. Evankeliumin ydin on siinä, että voit luottaa Jeesukseen kaikessa. Jeesus on hyvä. Hän rakastaa meitä. Hän on viisas. Hän on antanut Raamatun meille, että me voisimme elää, suunnata elämämme sen mukaisesti ja Raamattuun voi luottaa. Ja Jeesus on kuollut meidän puolestamme, että me saisimme syntimme anteeksi. Hän on noussut kuolleista, että saisimme iankaikkisen elämän. Ja Raamatusta tosiaan on hyvä ymmärtää, että Jumala on ollut sekä kyvykäs että halukas ilmaisemaan tahtonsa ihmiskunnalle Raamatun kautta. Ja Raamattua sitä voi ajatella sillä tavalla, että Jumala on silloin aikoinaan tarkoittanut Raamatun tietynlaisille ihmisille ja se ei enää olisi niin kuin pätevä nykyajan ihmisille. Se on ihan hassu ajatus. Ja se vääristelee sitä, että kuka Jumala on. Se antaa Jumalasta väärän kuvan. Raamatusta voi sanoa, että Raamatun opetus ei vie meitä koskaan harhaan. Se on meidän parhaaksemme. Se toimii. Se tuo meidän elämämme niin kuin hyvyyden piiriin. Ja kun asetumme samaan linjaan Raamatun opetuksen kanssa, niin meille tulee rauha sisimpään. Rauhaa ei ole mahdollisuus saada, jos ihminen kapinoi Raamatun sanaa vastaan. Se on niin kuin, jos ihminen menee mukaan käärmeen puheeseen, niin se tuo aina kuolemaan mukanaan. Ja kun annamme periksi käärmeelle, niin meille tulee huono omatunto siitä ja se saa aikaan ahdistusta ja vihaa. Arkkipiispa Tapio Luoma kysyi Uusitie-lehden haastattelussa retorisen kysymyksen, lainaus. Jos on ihmisiä, jotka ovat sitä mieltä, että avioliittoon voidaan kristillisesti vihkiä myös samaa sukupuolta olevia pareja, onko niin, että Jeesus hylkää tällä tavalla ajattelevat tai tällä tavalla ajattelevan kirkon? Kysymys ei ole pelkästään vihkimisestä, vaan siitä, että arkkipiispa ei ajattele, että homoseksuaalisuus olisi ylipäätään syntiä. Ja mistä se johtuu, että arkkipiispa ei ajattele tällä tavalla? No tässä tullaan siihen hyvän ja pahan tiedon puuhun. Eli kun ihminen söi sitä hedelmää, sen jälkeen ihminen pyrki määrittelemään. Ja olemme pyrkineet määrittelemään hyvän ja pahan eri tavalla kuin Jumala. Ja sitten tähän liittyy tämä, ja ette te kuole. Jeesus ei hylkää tämmöinen väite, ette te kuole. Tämä on ihan sitä samaa, mitä käärme puhuu Eevalle paratiisissa. Tämä oli siis tämmöinen yleinen syntiin lankeemukseen liittyvä näkökulma. Ja nyt mä tästä haluaisin, että sinulle jäisi mieleen oikein, että sisäistäisit nämä sanat, että miten käärme puhuu. Onko Jumala todella sanonut ja ette te suinkaan kuole? Ja se, että nämä ei olisi pelkästään meillä tiedon tasolla, vaan että nämä menisivät meille ymmärryksen tasolla, että kun me kohdataan tämmöisiä sanoja, että me osataan silloin olla varuillamme. Onko Jumala todella sanonut, että te suinkaan kuole? Eli haluan sanoa teille rakkaat siskot ja veljet, että älkää langetko käärmeen ansaa. Sitten mennään toiseen kohtaan, pappeuteen liittyvä näkökulma. Ensimmäinen oli siis syntiin lankeemukseen liittyvä näkökulma ja sitten pappeuteen liittyvä näkökulma. Ja mä luen tästä ensimmäiseksi toisesta Mooseksen kirjasta luvusta 32 jakeet 1-6. Tämä liittyy sellaiseen tilanteeseen, että Jumala oli johdattanut kansansa Egyptistä pois hirmu hankalista olosuhteista. Hän oli vaikeassa orjuudessa siellä ja kansa oli nähnyt monenlaisia ihmeitä ja sitten me ollaan tilanteessa, jossa Mooses menee keskustelemaan Jumalan kanssa vuorelle ja kansa odottaa siellä leirissä. Ja mä luen tästä toisesta Mooseksen kirjasta luvusta 32 jakeesta 1 jakeeseen 6. Kun kansa näki,
että Mooses viipyi eikä tullut alas vuorelta, se kokoontui Aaronin ympärille ja sanoi hänelle, ryhdy työhön ja tee meille jumalia, jotka kulkevat meidän edellämme. Sillä me emme tiedä, mitä on tapahtunut Moosekselle, tuolle miehelle, joka johdatti meidät Egyptin maasta. Aaron sanoi heille, irrottakaa kultarenkaat, jotka ovat vaimojenne, poikienne ja tyttärienne korvissa, ja tuokaa ne minulle. Silloin koko kansa irroitti kultarenkaat korvistaan ja toi ne Aaronille. Hän otti heiltä kullan. Sitten hän kaavaili piirtimellä ja valoi kullasta vasikan. Israelaiset sanoivat, Israel, tämä on sinun jumalasi, joka on johdattanut sinut Egyptin maasta. Kun Aaron kuuli tämän, hän rakensi vasikan eteen alttarin. Sitten Aaron julisti, huomenna on Herran juhla. Israelaiset nousivat varhain seuraavana aamuna, uhrasivat polttouhreja ja toivat yhteysuhreja. Sitten kansa istui syömään ja juomaan. Sen jälkeen he nousivat karkeloimaan. Mä merkitsen tähän ensinnäkin kaikki kansaa viittaavat sanat ja kaikki Aaroniin viittaavat sanat. Ja katsotaan, mitä me tästä oikein opitaan. Ensinnäkin tosiaan kansa tiesi, että Mooses oli johdattanut heidät pois Egyptin orjuudesta. Ja tiedämme aikaisemmasta kerronnasta tosiaan, että kun he pääsivät Egyptistä, he olivat nähneet lukuisia Jumalan tekemiä ihmeitä, mutta heille ei selvästikään ollut syntynyt suhdetta Jumalan kanssa, koska he mainitsevat vain Mooseksen. Me emme tiedä, mitä on tapahtunut Moosekselle tuolle miehelle, joka johdatti meidät Egyptin maasta. Ja sitten kansa kyllästyi odottamaan Moosesta ja käski ylipappi Aaronia tekemään heille jumalia. No Aaron tottelee kansaa. Kansa siis pyysi jumalia ja ylipappi ryhtyi toimeen ja suunnitteli ja valoi kultaisen vasikan. Kun israelaiset näkivät vasikan, he sanoivat, tämä on meidän jumalamme, joka johdatti meidät Egyptin maasta. Ja kun Aaron huomasi, miten israelaiset reagoivat vasikkaan, hän rakensi alttarin kultaisen vasikan eteen ja ilmoitti, että huomenna on Herran juhla. Ja israelaiset olivat niin innoissaan tässä, että tässä raamatussa sanotaan, että jo varhain seuraavana aamuna he rupesivat suorittamaan uskonnollisia menoja ja sen jälkeen kansa istui syömään ja juomaan ja sen jälkeen nousivat karkeloimaan. Eli jo varhain seuraavana aamuna, jotenkin huvittava, eivät malttaneet odottaa esimerkiksi iltapäivää. Eli tämä järjestys on tässä tärkeä. Tämä järjestys oli siis, että 1) kansa tahtoi epäjumalia. 2) ylimmäinen pappi Aaron teki kansan tahdon mukaisesti kultaisen vasikan. 3) kun Aaron näki, että kansa hyväksyi tämän, hän teki alttarin tälle kultaiselle vasikalle. Ja 4) ihmiset olivat mieleltään niin sekaisin, että he sanoivat, että tämä on heidän jumalansa, joka johdatti heidät Egyptistä. Ja ylipappi jatkoi tätä uskonnollista toimintaansa entiseen tapaan, vaikka kyseessä oli epäjumala ja kansa sai juhlia. Miksi kansa toimi tällä tavalla? No, vastaus on tähän toisessa Mooseksen kirjassa luussa 32 jakeessa 8-9. Herra sanoo ensiksi, että kovin pian israelaiset poikkesivat tieltä, jota minä käskin heidän kulkea, ja sitten jakeessa 9. Minä olen katsellut tätä kansaa ja nähnyt, että se on niskuri kansa. Ja sitten jakeessa 34 on vielä tämä heidän lopullinen kohtalo. Tilinteon päivänä minä rankaisen heitä heidän rikoksestaan. Eli tämä oli niskuri kansa. Kansa oli ylpeitä eikä tahtonut alistua Jumalan käskyn alle, Jumalan sanan alle. He niskuroivat Jumalan tahtoa vastaan. Miten me voitaisiin soveltaa tätä tähän tämän päivän tilanteeseen? No, tässä on aika selkeä viesti siitä, että ihmiset eivät välttämättä halua alistua Jumalan sanan alle. Jumalan sana ei tunnu aina mukavalta. Ja tähän tietenkin Jumala on antanut meille oman tahdon, että ihmisellä on mahdollisuus olla alistumatta Jumalan sanan alle. Ihmiset saattavat sanoa hengellisille johtajille esimerkiksi, että haluamme sellaisen Jumalan, joka ei sano homoseksuaalisuutta synniksi. Haluamme sellaisen Jumalan, joka siunaa homoavioliitot. Tämä on mielenkiintoinen sillä tavalla, että piispainkokouksen kokousmuistiossa perustellaan tätä tehtyä päätöstä muun muassa tällä tavalla. Lainaus.
Piispainkokouksen keskusteluissa on otettu huomioon avioliittolain muutoksen jälkeinen tosiasiallinen tilanne kirkossa. Keskustelu samaa sukupuolta olevien parien vihkimisestä jatkuu vilkkaana, mikä näkyy muun muassa useina asiaa koskevina kirkolliskokousaloitteina. Tutkimusten perusteella erityisesti papiston ja kanttorien suhtautuminen samaa sukupuolta olevien parien parisuhteiden kirkolliseen siunaamiseen ja vihkimiseen on muuttunut edelleen myönteisemmäksi. Monet papit ovat julkisesti ilmaisseet valmiutensa vihkiä jo nyt samaa sukupuolta olevia pareja, ja että monissa seurakunnissa on tehty päätöksiä, jotka sallivat seurakuntien tilojen käytön samaa sukupuolta olevien parien vihkimiseen. Eli tässäkin tämä järjestys on ihan sama kuin mikä tässä kultaisen vasikan kohdalla. Yksi, kansa tahtoo epäjumalaa. Sellaisen jumalan, mikä niin kuin hyväksyy nämä kaikki asiat. Sitten kaksi, rivipapit rupeavat vihkimään. Ja kolme, sen sijaan, että piispainkokous, kuvitellaan, että tämä piispainkokous edustaa Aaronia, olisi pysynyt Jumalan sanassa, niin se tekeekin kultaisen vasikan. Eli tehdään epäjumala, semmoinen jumala, joka hyväksyy nämä kaikki asiat. Näillä hengellisillä johtajilla voi siis, ei koske pelkästään siis piispoja, yleisesti ottaen hengellisillä johtajilla voi olla kiusaus miellyttää kansaa, ja jos he antavat periksi tälle, myös heidän mielensä menee sekaisin. He menevät mukaan tähän, eivätkä enää ymmärrä, miten asiat ovat. Edelleen he voivat toimia uskonnollisesti entiseen tapaan, ja tässäkin Raamatun kohdassa Aaron uhrasi polttouhria ja yhteysuhreja kansan kanssa epäjumalalle ja puhui Jumalasta. Aaron julisti, huomenna on Herran juhla. Eikä tämä kuvastaa sitä, kuinka niin kuin sekaavaksi se asia sen jälkeen rupeaa menemään. Ja he puhuvat edelleen Jumalasta, mutta todellisuudessa epäjumala on syrjäyttänyt todellisen Jumalan. He voivat puhua Jeesuksesta, mutta se Jeesus, josta he puhuvat, on eri Jeesus kuin Raamatun Jeesus. No katsotaan vielä toista kohtaa, mikä liittyy tähän pappikysymykseen tai pappeusnäkökulmaan. Ensimmäinen Samuelin kirja kertoo pappi Eelistä, jolla oli kaksi poikaa, jotka olivat myös pappeja. Raamattu kertoo, että nämä Eelin pojat olivat kelvottomia. He varastivat sieltä parhaimmat lihanpalat, jotka ihmiset toivat Herran temppeliin, jotka oli tarkoitettu Herralle uhrilihaksi. Ja he makasivat ilmestysmajan ovella palvelevien naisten kanssa. Ja Eeli sai kuulla poikiensa käytöksestä, mutta hän ei puuttunut tähän syntiin, tähän heidän käytökseen. Ja sitten Herra lähettää Eelin luokse profeetan. Ja mä luen tästä ensimmäinen Samuelin kirja luku 2 jakeesta 27 jakeeseen 35. Eelin luo tuli Jumalan mies, joka sanoi hänelle, näin sanoo Herra, enkö minä ilmestynyt sinun isäsi suvulle, kun se oli Egyptissä Faaraan vallassa. Minä valitsin heidät kaikista Israelin heimoista olemaan pappeinani, nousemaan alttarilleni, polttamaan suitsuketta ja kantamaan kasukkaa minun edessäni. Minä annoin sinun isäsi suvulle kaikki israelaisten tuliuhrit. Miksi tallaatte jalkoihinne minun teurasuhrini ja ruokauhrini, jotka minä olen säätänyt asumukseeni? Miksi sinä kunnioitat poikiasi enemmän kuin minua, niin että lihotatte itseänne parhaalla osalla jokaisesta kansani Israelin uhrilahjasta? Sen tähden, sanoo Herra, Israelin Jumala, minä olen tosin sanonut, että sinun sukusi ja sinun isäsi suku saavat aina vaeltaa minun edessäni, mutta nyt Herra sanoo, se ei toteudu, sillä minä kunnioitan niitä, jotka minua kunnioittavat, mutta ne, jotka minua halveksivat, joutuvat halveksituiksi. Katso, tulee aika, jolloin minä murran sinun voimasi ja sinun isäsi suvun voiman, niin ettei kukaan sinun suvussasi elä vanhaksi. Sinä saat nähdä minun asumukseni olevan ahdingossa. Huolimatta kaikesta siitä hyvästä, mikä tulee Israelille, eikä kukaan sinun suvossasi koskaan elä vanhaksi. En minä kuitenkaan hävitä kaikkia jälkeläisiäsi, alttarini luota, niin että sammuttaisin silmäsi ja näännyttäisin sielusi, mutta useimmat suvustasi kuolevat miehiksi tultuaan. Ja merkkinä tästä sinulle tulee olemaan se, mitä tapahtuu kahdelle pojallesi, Hofnille ja Pinealle. He kuolevat molemmat samana päivänä. Mutta minä nostan itselleni uskollisen papin, joka toimii minun sydämeni ja mieleni mukaan.
Hänelle minä rakennan pysyvän huoneen, ja hän vaeltaa minun voideltuni edessä koko elinaikansa. Eli Eelillä tosiaan oli kaksi kelvotonta poikaa, jotka tekivät monella tavalla syntiä, ja Eeli tiesi tästä kaikesta, mutta ei puuttunut poikiensa käytökseen. Ja jos me katsotaan tätä tekstiä, että mitä me opitaan Jumalasta, sellaisia pääkohtia, tässä on hirmu paljon asioita, mitä opitaan Jumalasta, mutta jos katsotaan sellaisia pääkohtia, niin ensinnäkin Herra lähettää profeetan Eelin luokse. Ja profeetan kautta Herra moittii Eeliä siitä, että hän kunnioittaa poikiaan enemmän kuin häntä. Herra sanoo, minä kunnioitan niitä, jotka minua kunnioittavat, mutta ne, jotka minua halveksivat, joutuvat halveksituiksi. Edelleen Jumala langettaa tuomion Eelin pojille. He tulevat kuolemaan samana päivänä ja hän langettaa tuomion Eelin suvulle. Eelin jälkeläiset saavat kyllä jatkaa alttaripalvelusta jakeessa 33, mutta he ovat lyhytikäisiä. Ja samalla Jumala lupaa, että hän nostaa itselleen uskollisen papin, joka vaeltaa hänen sydämen ja mielen mukaan. Eeli oli siis tämmöinen mies, joka ei uskaltanut puhua syntiä vastaan. Hän tiesi poikiensa synnistä, mutta hän ei uskaltanut puhua syntiä vastaan. Minkä takia näin? Tässä sanotaan, hän kunnioitti enemmän poikiaan kuin Herraa. Ilmeisesti Eelille myös maistui poikien varastamat lihat. Ja hän ei halunnut aiheuttaa ristiriitoja. Hän oli mukavuudenhaluinen mies, joka vältti synnistä puhumista. Syntiin puuttuminen oli epämukavaa Eelin mielestä. Miten voitaisiin soveltaa tätä tekstiä nyt tämän päivän tilanteeseen? No myös tänä päivänä on mukavuuden haluisia hengellisiä johtajia, jotka ehkä nauttivat hyvää palkkaa, eivätkä halua puhua syntiä vastaan, koska he kaipaavat enemmän ihmiskunniaa kuin Jumalalta tulevaa kunniaa. Tämä ihmiskunnian etsiminen on hengellisen tuhon tie. Jeesus sanoo Johannes 5:44, kuinka te voisitte uskoa, te jotka otatte vastaan kunniaa toisiltanne, ettekä etsi sitä kunniaa, joka tulee ainoalta Jumalalta. No sitten tässä vielä tässä profeetan storissa, mitä profeetta tulee kertomaan Eelille, niin Herra sanoo, että tällaisia henkilöitä, jotka kunnioittavat enemmän ihmistä kuin Jumalaa, tulee aina olemaan seurakunnissa palvelutehtävissä, jae 33. He eivät sano syntiä synniksi, eivät halua puuttua vääryyteen, mutta samalla seurakunnassa tulee olemaan Herran valitsemia uskollisia, Herran sydämen ja mielen mukaan vaeltavia hengellisiä työntekijöitä, johtajia. Se oli minusta mielenkiintoinen tämä Eelin story. No seuraavaksi katsotaan Saadokin ja Ebjatarin tapausta. Tämä löytyy toisesta Samuelin kirjasta, luvusta 15. Tämä alkaa siitä. Kuningas Daavidilla oli kaksi tämmöistä erityistä pappia. Toisen nimi oli Saadok ja toisen nimi oli Ebjatar. Ja tämä Ebjatar oli Eelin jälkeläisiä. Ja muistetaan, mitä Eelin jälkeläisistä oli profetoitu. Että he saavat kyllä palvella siellä Herran alttarilla, mutta he eivät ole uskollisia ja he kuolevat nuorina. No sitten kuningas Daavidin poika Absalom tekee salaliiton isänsä vastaan ja kapinan aikana sekä Saadok että Ebjatar vaikuttavat pysyvän uskollisina Daavidille. Näiden kahden papin välillä ei voi havaita mitään eroa. Absalomin kapina kukistetaan ja tilanne Jerusalemissa rauhoittuu. Mutta sitten mennään ajassa eteenpäin. Ensimmäinen kuninkaiden kirjan luku 1 kertoo, kuinka kuningas Daavid oli jo vanha. Ja kuningas Daavidin toinen poika Adonia nimeltään yrittää vallan kaappausta. Ja mä luen tästä jakeesta 5 jakeeseen 9. Siihen aikaan Adonia, Haggitin poika, korotti itsensä ja sanoi, minä teen itsestäni kuninkaan. Hän hankki itselleen sotavaunuja ja ratsumiehiä sekä 50 miestä, jotka juoksivat hänen edellään. Hänen isänsä David ei ollut koskaan pahoittanut hänen mieltään sanomalla, miksi olet tehnyt noin. Adonia oli syntynyt Absalomin jälkeen ja hän oli myös hyvin komea mies. Adonia neuvotteli Joabin, Serujan pojan ja pappi Ebjatarin kanssa ja nämä kannattivat häntä. Mutta pappi Saadok ja Benaja,
Jojadan poika sekä profeetta Naatan, Siimei, Rei ja Daavidin valiosotilaat eivät olleet Adonian puolella. Adonia teurasti lampaita, vuohia, härkeä ja juottovasikoita Shohelet kiven luona, joka on Rogelin lähteen äärellä. Tämä Shohelet kivi voidaan kääntää myös käärmekiven luona. Tässä tekstissä jälleen mainitaan sekä pappi Ebiatar että pappi Saadok. Keskitytään nyt näihin. Tässä on paljon muutakin mielenkiintoista, mutta keskitytään nyt näihin pappi Ebiatarin ja pappi Saadokiin. Ja mitä heistä kerrotaan? Tämä pappi Ebiatar kannatti Adoniaa. Hän oli Eelin jälkeläisiä ja hän halusi olla mukana vallankaappausyrityksessä. Mitä kerrotaan pappi Saadokista puolestaan? Jakeessa 8. Mutta pappi Saadok ja Benaja, Jojadan poika sekä profeetta Naatan, Siimei, Rei ja Daavidin valiosotilaat eivät olleet Adonian puolella. Eli pappi Saadok kuului tähän porukkaan, joka pysyi uskollisena kuningas Daavidille. No sitten voidaan kysyä, että miksi Ebiatar meni Adonian puolelle. Adoniasta sanotaan, että hän oli hankkinut itselleen sotavaunuja ja ratsumiehiä sekä 50 miestä, jotka juoksivat hänen edellään. Ja kesä 5 ja kesä 6 sanotaan, että hän oli hyvin komea mies. Eli Ebiatar valitsi sen, mikä näyttää ihmisten silmissä hienolta. Hän valitsi sen, mikä näyttää ihmisten silmissä hienolta. Ja pohjimmiltaan kyse oli tässä ihmiskunnian etsimisestä. Hän varmasti ajatteli, että hän saa sitten hyvän aseman tulevassa hallinnossa ja mukavan elämän. Ja kun ajatellaan, että tämä Ebiatarin elämä oli alkuvaiheessa, se näytti ihan hyvältä, mutta sitten loppuvaiheessa se muuttukin tämmöiseksi, niin mistä tämä johtuu? Tämä johtuu siitä, että syvimmillään Ebiatarin sydämessä oli synti, jota hän ei koskaan halunnut tuoda päivän valoon. Ja tämä synti oli varmaan justiin tämä ihmiskunnian tavoitteleminen ja tämmöinen itsekeskeisyys. Ja tämä synti sai hänet valitsemaan sitten lopulta väärin. Synti sai hänet valtaansa. Miten me voidaan soveltaa tätä opetusta tämän päivän elämään? No ensinnäkin on tosi tärkeää tehdä parannusta kaikesta synnistä, ettei meille jää mitään. Se koskee meitä kaikkia, minua, sinua, jokaista ihmistä, joka haluaa seurata Jeesusta. Ettei meille jää mitään semmoista sinne sydämeen, mitään ihmiskunnian tavoittelua tai itsekeskeisyyttä. Tai kaikesta sitä täytyy tehdä parannus. Että koska muuten se synti helposti saa meidät valtaansa. Että mikä tahansa semmoinen Jumalan tahdon vastainen asia, mitä ihminen hellii sydämessään, niin se on todella vaaran paikka. Mutta toinen, mitä me voidaan todeta tästä, niin voi mennä pitkäänkin ennen kuin ihmisen todellinen minä paljastuu. Mutta se tulee esille ennemmin tai myöhemmin, jos ihminen ei tee parannusta kaikesta synnistä. Nytkin piispojen joukossa on ollut takin kääntäjiä. He ovat pitkään vaikuttaneet olevan Jumalan miehiä, mutta sitten kun tulee tämmöinen lopullinen koettelemus, he ovatkin kääntäneet takkinsa. Tämä on tosi surullinen asia. Nämä on vähän tämmöisiä kovia sanoja, enkä haluaisi puhua lainkaan tällä tavalla kenestäkään ihmisestä, mutta tämä vaan on se surullinen totuus. Tietysti voidaan nyt vielä kysyä, että miten Ebiatarille kävi lopulta. Kuningas Daavidin kuoltua Salomon nousi kuninkaaksi ja ensimmäinen kuningasten kirja luku 2 ja 26-27 kertoo näin Ebiatarin kohtalosta. Pappi Ebiatarille kuningas sanoi, mene Anatotiin pellollesi, sillä sinä olet kuoleman oma. Minä en kuitenkaan surmaa sinua nyt, koska olet kantanut Herran Jumalan liiton arkkua isäni Daavidin edessä ja koska olet kärsinyt kaikkia, mitä isäni on kärsinyt. Näin Salomo karkoitti Ebiatarin niin, ettei tämä saanut toimia Herran pappina ja toteutti sen sanan, jonka Herra oli Siilossa puhunut Eelin suvusta. Jakeessa 35 kerrotaan, että kuningas asetti pappi Saadokin Ebiatarin tilalle. No sitten vielä tähän pappeuteen viimeinen kohta Raamatusta, mitä katsotaan, on Hesekielin kirjasta luvusta 44, jakeet 12-17. Luen tämän tekstin. Koska he, tässä viitataan tähän Ebiatarin pappeuteen, ovat palvelleet kansaa sen epäjumalan kuvien edessä ja olleet Israelin heimolle kompastuksena syntiin,
sen tähden minä vannoin heistä kättä kohottaen, että heidän on kannettava syntinsä, sanoo Herra, Herra. He eivät saa lähestyä minua hoitamaan pappeutta edessäni, eivätkä he saa lähestyä mitään minulle pyhitettyä, mitään pyhistä pyhintä. Heidän on kannettava häpeänsä ja iljettävä tekonsa, joita he ovat tehneet. Kuitenkin minä teen heistä temppelissä suoritettavien palvelustehtävien hoitajia, kaikenlaisten töiden, joita siellä tehdään. Mutta leeviläiset papit, Saadokin jälkeläiset, jotka hoitivat minun pyhäkössäni suoritettavat tehtävät silloinkin, kun israelaiset kulkivat harhaan luotani, saavat lähestyä minua ja palvella minua. He saavat seisoa edessäni uhraamassa minulle rasvaa ja verta, sanoo Herra, Herra. He saavat tulla pyhäkköni ja lähestyä minun pöytääni, palvella minua ja hoitaa minulle suoritettavat tehtävät. Eli tässä kuvataan tässä Hesekielin kirjassa tämmöistä kahdenlaista pappeutta, on tätä epäuskollista pappeutta, joka kuitenkin saa toimia Herran temppelissä. Ja kesä 14 sanotaan, kuitenkin minä teen heistä temppelissä suoritettavien palvelustehtävien hoitajia, kaikenlaisten töiden, joita siellä tehdään. Mutta vain toinen pappeus, joka on tämä Saadokin jälkeläiset, niin saavat olla Herran edessä. He saavat tulla pyhäkköini ja lähestyä minun pöytääni, palvella minua ja hoitaa minulle suoritettavat tehtävät. Eikä tämä, miten me tätä sovellettaisiin sitten tähän meidän nykypäivän elämään, niin edelleen tänä päivänä on kahdenlaista pappeutta seurakunnissa. Eli siellä on kahdenlaisia työntekijöitä. Toinen on uskollista pappeutta, joka saa lähestyä Herraa ja elää Herran lähellä. Ja toinen pappeus taas ei tunne henkilökohtaisesti Jumalaa. Se on uskotonta pappeutta, mutta saa toimia silti seurakunnassa. Ja nyt tietysti suuri kysymys on, että miksi Jumala antaa uskottomien pappien toimia seurakunnassa? Vastaus tähän löytyy kanssa Raamatusta. Ja voitaisiin aloittaa katsoen tätä tuota roomalaiskirjeen ensimmäisestä luvusta käsin. Ja nyt me tullaan tähän kolmanteen vaiheeseen, eli seulontaan liittyvään näkökulmaan. Eli tämä ensimmäinen oli syntiin lankeemukseen liittyvä näkökulma, mikä me ollaan käyty läpi. Toinen on pappeuteen liittyvä näkökulma ja kolmas on seulontaan liittyvä näkökulma. Mutta ennen kuin mennään tähän seulontaan liittyvään näkökulmaan, niin yleisesti ottaen, kun ajatellaan piispoja tai pappeja tai kuka tahansa, kuka opettaa Jumalan sanaa, niin sitä pitäisi tarkasti niin kuin miettiä, että opettaa varmasti oikein Jumalan sanan mukaisesti. Jaakobin kirjeessäkin sanotaan, että luussa 3 jakeessa 1, että veljen jälköön monet teistä ryhtykö opettajiksi, sillä te tiedätte, että me saamme sitä kovemman tuomion. Ja Paavali neuvoo Timoteosta, että valvo itseäsi ja opetusta, että näin voit pelastaa itsesi ja ne, jotka sinua kuuntelevat. Eli se on tosi niin kuin vakava paikka opettaa Jumalan sanaa. Mutta mennään sitten tähän seulontaan liittyvään näkökulmaan ja luen ensiksi roomalaiskirjeen ensimmäistä luvusta jakeesta 21 jakeeseen 25. Vaikka he ovat tunteneet Jumalan, he eivät ole häntä Jumalana kunnioittaneet, eivätkä kiittäneet, vaan heidän ajatuksensa ovat käyneet turhan päiväisiksi ja heidän ymmärtämätön sydämensä on pimentynyt. He väittävät olevansa viisaita, mutta ovat tulleet tyhmiksi. He ovat muuttaneet katoamattoman Jumalan kirkkauden katoavaisen ihmisen, lintujen, nelijalkaisten ja matelioiden kuvan kaltaiseksi. Sen vuoksi Jumala on jättänyt heidät sydäntensä himoissa saastaisuuteen häpäisemään keskenään omat ruumiinsa. He ovat vaihtaneet Jumalan totuuden valheeseen ja kunnioittaneet ja palvelleet luotua enemmän kuin luojaa, häntä, joka on iankaikkisesti ylistetty. Aamen. Kanssa paljon asioita, mutta ihan muutamaan kohtaan vaan kiinnitetään nyt tällä kertaa huomiota. Eli tässä lukee, että Jumala on jättänyt heidät. Tai kun Jumala on jättänyt heidät, niin kysymys on tällöin Jumalan tuomiosta. Ihmiset eivät kunnioita Jumalaa, eivät välitä hänen tahdostaan. Ja tällöin roomalaiskirja opettaa, että Jumalan tuomio ilmenee yllättävällä tavalla. Jumala jättää ihmisen syntiin. No, jos ajatellaan tästä sovellusta tähän meidän päivän elämään, niin Jumala antaa ihmisille, mitä he haluavat.
Jos kansa haluaa epäjumalia, kansa saa epäjumalia. Jos kansa haluaa uskottomia pappeja, jotka siunaavat synnin, niin kansa saa uskottomia pappeja. Tämä sama asia tulee esille toisessa tessalonikalaiskirjeessä luvussa 2 jakeesta 9 jakeeseen 12. Tuon laittoman tuleminen tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikella voimalla, tunnusteon ja ihmeen. Kaikin vääryyden viettelyksi niille, jotka joutuvat kadotukseen, koska he eivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidakseen pelastua. Siksi Jumala lähettää heille voimakkaan eksytyksen niin, että he uskovat valheeseen, jotta kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuuteen, vaan ovat mieltyneet vääryyteen. Eikä Jumala lähettää voimakkaan eksytyksen tässä, jotta ihmiset seulottaisiin, jotta paljastuisi, mitä siellä ihmisen sydämessä todella on, kuka haluaa pitää kiinni valheesta, kuka haluaa seurata totuutta. Ja on ihmisiä, jotka eivät ole ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, he ovat mieltyneet vääryyteen. Ja miksi he ovat mieltyneet vääryyteen? No, ne voi olla esimerkiksi justiin ihmiskunnian etsimistä, halu elää synnissä. Halu pitää kiinni epäjumalasta. Ja tästähän tämmöisestä, että näitä eksytyksiä tulee, niin tästä Jeesus sanoo siellä Matteus 18 luvussa jakeessa 7. Voi maailmaa viettelysten tähden. Viettelysten täytyy kyllä tulla, mutta voi sitä ihmistä, jonka kautta viettelys tulee. Ja nämä viettelykset on välttämättömiä niin kuin Jumalan näkökulmasta, seulonnan kannalta, jotta paljastuisi, mitä ihmisen sydämessä todella on. Mutta sitten tässä on tämä voi sitä ihmistä, jonka kautta viettelys tulee, eli tuomion julistus tälle ihmiselle. Ensimmäinen Pietarin kirja luku 4 jae 17 kertoo, että aika on tuomion alkaa Jumalan huoneesta, mutta jos se alkaa meistä, mikä onkaan niiden loppu, jotka eivät tottele Jumalan evankeliumia. Eli aikaan tuomion alkaa Jumalan huoneesta, tarkoittaa siis seurakuntaa, että siellä tapahtuu se tuomio ensiksi. Ja se, mitä me nyt nähdään tapahtuvan, on Jumalan tuomion toteutumista, ja tämä on erittäin vakava asia. Mutta edelleen tästä justiin tätä seulonnan näkökulmaa Daniel kirjoittaa tällä tavalla luvussa 11 jakeessa 35. Jotkut oppineista kompastuvat, jotta heidän joukkonsa koeteltaisiin, puhdistettaisiin ja kirkastettaisiin lopun ajaksi. Eli Jumala sallii tämä oppineiden kompastumisen. Jumala sallii väärää opetusta, että sen kautta Jumala koettelee omiaan. Jumala puhdistaa omansa. Eli kun pimeys lisääntyy, niin valo lisääntyy ja silloin ihminen joko kääntyy pimeyteen tai valoon päin. Ja se paljastaa tavallaan sen sydämen tilan ihmisessä. Ja sitten tässä vielä kirkastettaisiin. Daniel 12.10 vielä. Monet seulotaan, sulatetaan ja puhdistetaan, mutta jumalattomat harjoittavat edelleen jumalattomuutta, eikä yksikään jumalaton käsitä tätä, mutta viisaat sen käsittävät. Eikä jos ihminen ei elä Jumalan yhteydessä, hänellä ei ole niin sitä henkilökohtaista suhdetta Jumalan kanssa, hän ei mitenkään ymmärrä tätä Jumalan seulontaa. Hän voi itse olla siellä seulonnan kohteena ja seulonnan keskellä ja kulkea sinne väärään, ja hän ei ymmärrä yhtään, mitä tapahtuu. Me Jumalan sanaan uskovat näemme siis Jumalan tuomioiden ja puhdistavan työn tapahtuvan ympärillämme. Ja tästähän Jumala meitä varoittaa myös moneen kertaan Raamatussa, että meidän pitää valvoa, meidän pitää varoa vääriä profeettoja. Meidän pitää itse pitää se omatuntomme puhtaana ja suhteemme Jumalan kanssa kunnossa. Eli yhteenveto tästä kaikesta. Me selvitimme siis kysymystä, että miksi piispat tekivät tämmöisen ehdotuksen perinteisen avioliittokäsityksen purkamisesta evankelis-luterilaisessa kirkossa. Ja tähän löytyy tämmöisiä kolme eri näkökulmaa, minkä kautta sitä tarkasteltiin. Ja oli ensimmäinen oli tämä syntiin lankeemuksen näkökulma. Ja tässä oli hyvä muistaa ne käärmeen sanat, onko Jumala todella sanonut ja ette te kuole. Käärme haluaa syöttää ihmiselle ajatuksen, että Jumalaan ei voi luottaa, Raamattuun ei voi luottaa, mutta evankeliumi on se, että Jumala voi aina luottaa. Hän ei johda meitä sanallaan harhaan. Jumalan sana ei muutu.
se koskee kaikkia ihmisiä kaikkina aikakausina. No sitten toinen näkökulma oli se pappeuteen liittyvä näkökulma, ja siellä todettiin, että aina on olemassa uskollisia ja uskottomia Herran palvelijoita, ja jos ihminen hellii jotain syntiä sydämessään, niin se on semmoinen vaaran paikka, eli silloin se synti loppujen lopuksi sitten ottaa ihmisestä otteen ja vie ihmisen väärälle polulle. Ja on tärkeää, että tämä synti tuodaan valoon, kaikki se synti, mitä meillä on sydämessä, tuodaan valoon, kaikki ihmiskunnian etsimiset ja kaikki itsekkyydet ja kaikki tämmöiset asiat. Ja tähän pappeuteen liittyy myös se näkökulma, että on olemassa hengellisiä palvelijoita, jotka eivät uskalla sanoa syntiä synniksi, koska halutaan miellyttää ihmisiä ja olla mukavuudenhaluisia ja niin poispäin. Ja se on karun palvelus ihmisille, ettei sanota syntiä synniksi. Sitten kolmas oli tämä seulontaan liittyvä näkökulma. Eli Jumalan tuomio tosiaan voi ilmentyä sillä tavalla, että Jumala jättää ihmisen elämään oman tahtonsa mukaan. Ja Jumalan tuomio tulee myös siinä, että Jumala sallii myös väärää opetusta, ja tämän tarkoituksena on seuloa Jumalan omia. Eli on tärkeää pysyä kestävänä loppuun asti, ja siihen haluan kannustaa jokaista. Ja erityisesti pitää kiinni Jumalan sanasta. Jumalan sana on luotettava, se ei vie meitä harhaan, jos me siitä pidetään kiinni Jeesuksesta. Ja sitten eletään lähellä Jeesusta ja pyritään vaan lähemmäksi häntä, niin varmasti pysytään elämän tiellä. Mä lopetan tämän lukemalla Paavalin jäähyväispuheen Efesoksen seurakunnan vanhimmille, apostolien teot luku 20, jakeet 28-32. Pitäkää siis huoli itsestänne ja koko siitä laumasta, johon Pyhä Henki on pannut teidät kaitsijoiksi, paimentamaan Herran seurakuntaa, jonka hän omalla verellään on itselleen hankkinut. Minä tiedän, että lähtöni jälkeen teidän keskuuteenne tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä. Ja teidän omasta joukostanne jo nousee miehiä, jotka vääristelevät totuutta vetääkseen opetuslapset mukaansa. Valvokaa siis ja muistakaa, että 3 vuotta minä olen lakkaamatta yötä päivää kyynelin neuvonut teitä jokaista. Ja nyt minä uskon teidät Jumalan ja hänen armonsa sanan haltuun. Hänen, joka on voimallinen rakentamaan teitä ja antamaan teille perintöosan kaikkien pyhitettyjen joukossa. Moi.